Tietyt autot. Sillä lait jos ihan yksin joutuu. Se on ratka, se on BMW. Arvostan nimenomaan sitä, että thank you.
ei voi heittää äkkiä, mutta vähän katsotaan. Thank you.
Thank you.
Tää on se leppu, mistä aina kuuluu. Määrän väri. Toimiko? Onko se paperellut koko vuotta? Mitä? Joo. Thank you.